No niin, Kroni, tiistain kohdataan Honka. Millaisen pelin me otetaan voitto tästä ottelusta? No ei mitään, uskotaan omaa peliä ja pelataan. Uskotaan nimenomaan omaa peliä ja yritetään iskeä Hongan heikkouksia. Ei paljon heikkouksia Hongalla ole, mutta totta kai omalla pelillä ja hyvällä pressillä ja hyvällä pallon pitämisellä uskon, että saadaan hyvä tulos. Mutta tulos ei ole kuitenkaan ehkä se tärkein vielä. Kausi ei vielä alkanut, että enemmän toivon, että palataan ehjä 90 ja hyvä 90. Millaista peliä sä odotat? No, viime kertainen on kerta aika paljon, että Honka pelaa tosi hyvää jalkapalloa ja on kakkosen tosi kova joukkue ja niiden puolustuslinja liikkuu tosi hyvin ja sinne on aika vaikea päästä, että viimeksi tehtiin yksi maali ja toivottavasti nyt tehdään myös maaleja, mutta vaikea peli luvassa. Mitä pitää vielä saavuttaa, että ollaan täysvalmiita kautta varten? No nyt on ollut vähän tahmeita viimeiset pelit, että ei olla ihan päästy avaa sitä peliä niin hyvin ja ei olla päästy ehkä tarpeeksi tilanteisiin eikä olla saatu palloja tarpeeksi hyökkäjille, mutta uskon, että kun saadaan just näitä ehjiä 90-vuotiaita ja saadaan vähän selkeämmäksi tätä meidän peliä ja sitten totta kai onnistuneet suorituksia, niin sitä kautta. Että sä tosiaan johdat Gnistanin preseasonin maalipörssiin. Jatkuuko hyvä vire vielä? No toivotaan, että kauden aikana monta peliä. Siinä ehtii mokata pari paikkaa ja tehdä pari, että kunhan joukkueena päästään niihin maalipaikkoihin ja joukkueet tekee, niin mä oon itsekin tyytyväinen. Miten valmis joukkue on kauteen? No, kyllä me aika pitkä preseason on ollut takana, että ollaan pelottu hyvin ja ollaan pelottu vähemmän hyvin, että pitkä kauden alku ja mun mielestä meillä on aika valmis ryhmä, että sopimuspelaajia on jo pikkuhiljaa kaikki saatu ringiin mukaan ja meillä on laaja materiaali ja mä uskon, että ihan sillä materiaalin laajuudella ja muutenkin meidän tällä pelifilosofialla, mitä me ollaan etu sisään, niin uskon, että me ollaan jo nyt valmiita, mutta Honka-peli on totta kai hyvä merkki vielä, että, tai hyvä mittari siihen, että missä vaiheessa ollaan, mutta uskon, että nyt jo voisi alkaa kausi niin sanottuna. Kiitos. Kiitoksia.